arvasin, että täällä on hyviä esityksiä ja mun ei tarvitse tehdä semmoista sitten. Tuossa oli Kanta-Hämeen esityksessä, niin oli aika lailla semmoinen, mikä olisi voinut tehdä Etelä-Pohjanmaaltakin tehdä, että mitä niin kuin mietitään ja aika tarkkaan. Tästä kehitysvamman puolesta voi sanoa, että kompleksisia asioita on. Ja Esko toimii Etelä-Pohjanmaan ja Keski-Pohjanmaan alueella. Kolme sairaanhoitopiiriä, jotka kaikki kuuluu eri yliopistosairaalapiiriin, eli Tampereeseen, Turkuun ja Ouluun. Niin kyllähän asioista saadaan vaikeaa, jos halutaan. Ja tätä mä ajattelin, että jos miettii tätä kompleksisia tapauksia, että mistä ne tulee ne kompleksiset tapaukset tavallaan sitten. Ja niin, jos ajatellaan omaa taustaa sitten, käytännössä tein kliinistä työtä ja 4 jälkeen sitten hallintotyötä. Ja niin, tuolla vanhassa vaiheessa olin aikoinaan niin 60 mielentilatutkimusta on tehnyt ja siihen aikaan niin tilattiin kaikki asiakirjat, mitä saatiin neuvolakortista lähtien. Ja koettiin muodostaa se elämäntarina sitten. Siinä tuli hyvin kattava käsitys Suomen sosiaali- ja terveydenhuollosta ja koululaitoksestakin, kun se oli koulutuksesta lähtien kaikki. Ja sieltä kyllä tulee sun ajatus vähän, että on totta, että joku on jo syntyessään kompleksinen tapaus, että kun ajatellaan päihdeäitejä ja muita, että niin se lapsi on tavallaan niin ongelma jo syntyessään, mutta että aika paljon me saadaan tällä palvelujärjestelmällä niitä komplekseja ja komplikaatioita aikaan sitten, että niin se on aika mielenkiintoista, miten se meni kun katsoi tätä terveys- ja sosiaalipuoltakin, kun vielä kun mentiin sitten se nuoruusikään ja nuoreen aikuisuuteen, kun ne tarinat ja kertomukset on erit sosiaalitoimilla ja terveyspuolella, niin siellähän kyllä ne tarinat oli niin veikeitä. Oli samana päivänä käyty terveyskeskuksessa ja sosiaalitoimistossa ja se olisi niin kuin eri ihminen olisi käynyt siellä sitten. Eli siis ihan pyöritettiin tätä systeemiä tavallaan sitten ja eikä saatu sitä apua kummastakaan loppujen lopuksi, koska kierreltiin ja väisteltiin. Eli tästä tulee tämä, että niin toisaalta se, että nyt kun rakennetaan tämmöistä OT-keskusmallia, no aina jos on tarjontaa, niin on kysyntääkin. Ja toinen sitten, että tehdään organisaatio, niin tehdäänkö yksi lisää ja tehdäänkö lisää komplekseja tai komplikaatioita tai ongelmallisia asioita sitten. Ja jos ei ole sitä yhteistä kertomusta, niin tulee vaikeuksia. Eli se on niin kuin mun mielestä se on se A ja O siinä, että meillä on yksi tarina. Ja se on tuo, mitä Mäkelä sanoi tuolta, että siitä, että se on sen perheen tai sen lapsen omistuksessa se tarina ja kertomus, niin se on, mä olen samaa mieltä, että se on hyvä, just tämä on Espanjassa kokeiltukin tämmöistä terveyskertomusta, mikä on niin asiakkaan niin korpulla tai tikulla sitten mukana. Mutta tämä, että lähdetäänkö että mistä ne tulee ne vaikeat tapaukset tulee sitten. Ja mä oon miettinyt tuossa, että niin me teet jotakin tämmöisiä esimerkkejä vaan, että kun ajattelen, että niin että erillistä kertomusta, se on yksi selkeä, mikä tuottaa hyvin paljon hankaluuksia ja välien putoajia. Sitten kyllä meillä on tämmöinen niin kuin tämä koulumaailmakin, kun tässä sisotesta puhutaan, niin ei siinä poissaolot. Peruskoulussa on pikkusen petrattu, ymmärsin Etelä-Pohjanmaalla, että nyt niihin puututaan, mutta että ammatillisella puolella meillä valmistuu ammatillisesta koulusta ihmisiä, joilla on työelämän tutkinto, mutta ei työelämätaitoja. Niissä on paljon tämmöisiä ehkä neuropsykiatrisia tai muita lievästi heikkolahjaisia, lievästi kehitysvammaisia, vaikeita tämmöisiä ylisukupolvien ulottuvia lastensuojelullisia tapauksia, perheitä, missä on sitten myös nuorisopsykiatria vahvasti mukana. Siellä on aika villi meininki ainakin meillä päin, että poissaoloja ei paljon valvota ja sitten aika lailla kepotellaan niin paljon, että saadaan tutkintoa aikaiseksi. Sitten meillä on sellainen nuori, joka ei todellakaan kykene työelämään, hän on tutkinto, hän ei kykene työelämään, hän ei saa
työtä, mutta hän olettaa, että hän ikään kuin on, hän on ammattilainen kuitenkin tavallaan sitten. Niin kyllä siinä saadaan niin pääsekaisin viimeistään sitten, kun yrittää selittää, että miksi tässä tilanteessa on sitten. Eli jos ajatellaan, että mistään tämmöisiä, tulee tämmöisiä kompleksisia tapauksia, niin kyllä tämä meidän systeemi tuottaa sitä, varsinkin jos meidän palvelujärjestelmä on kovin hajanainen ja ristiriitainen sitten. Ja tietysti siinä mielessä toivon tätä OT-keskusta, kun ajatellaan, että tämä ohjaava tämmöinen niin siis OT-tasolla ohjaava merkitys sillä voisi olla. Yksi selkeä, mikä tuottaa myös asiakkaita tälle tulevalle OT-keskukselle, on se, että meillä on aivan liian pienet resurssit perusterveydenhuollossa ja siellä perustasolla, kouluissa. Nämä palvelut, ne ehkä edes sitä normeja, mitä lakimääriä, niin ei se tavoita. Eli kyllä töitä riittää sitten ylhäällä. Sitten varsin mainio systeemi on tämä kapitalismi, kun meillä on Etelä-Pohjanmaan alueella 200 laitospaikkaa, lastensuojelun laitospaikkaa, noin 50 ammatillista perhekotia, jotka on vähän samaa veikkaisia kuin laitospaikat. Ja sitten ymmärsin näin, että ei pelkästään kymmeniä, vaan satoja sijaisperheitä. Näissä on iso määrä tulee Etelä-Suomesta asiakkaista, meille ne on potilaita. Ja se on mielenkiintoista taas tässä, kun puhutaan tästä, että saadaan asioita hankalaksi, niin lastensuojelun mukaan erikoissairaanhoito, me vastataan näiden nuorten terveydenhuollosta. Koulun paikallinen sijoituskunta vastaa sitä koulupalveluista, ja lastensuojelu on sitten siellä sijoittajapaikkakunnalla. Ja siellä on, täytyy sanoa, en ole ollut kuin pikkasen yli 20 vuotta vasta tuossa CNE-olla, niin nuorisopsykiatrialla, niin jos mä ajattelin, mitä siinä aikana on meillä Etelä-Pohjala-asia, pössöjähän me ollaan aika lailla, en onneksi, mä oon Keski-Pohjalta kotoisin, mutta kyllä täytyy sanoa, että varsinkin nyt ihan viime vuosina, kun näitä uusia yksiköitä on tullut vielä, niin meillä ei meillä ole koskaan ollut hoidossa siellä nuorisopsykiatrisosastolla niin sairaita nuoria kuin mitä meillä on lastensuojeluyksiköissä. Siellä on semmoisetkin lääkitykset, joita kahteen kertaan räpyttää silmiä ja kääntää sivua, kun jatkuu lääkkeet seuraavaksi sulla melkein. Että ei semmoista, mä en ole nähnyt en vanhassa vaiheessa nähnyt semmoisia lääkityksiä. Valtiomielisarassa. No siitäkin on tosiaan pitkä aika, kun siellä on ollut, mutta että niin. Eli meillä on tämmöisiä potilaita täällä lastensuojeluyksiköissä, jotka sitten kriisiytyy ja tarvii osastopalveluita ja näin poispäin. Mutta kun mietitään sitä sitten, että mitä me yritetään niin kuin maakuntaan tehdä, tätä perhekeskeistä mallia, jalkautuvia, lähelle perhettä tulevia malleja. No tässä näissä lastensuojeluyksiköissä on tietysti joitakin maakunnankin nuoria, heidän kanssaan kyllä voidaan tätä tehdä, mutta että perhe on 300-400 kilometrin päässä, jos sitä on. Ja se lastensuojelu tosiaan tulee sieltä sijoittajapaikasta. Että kuinka tämä perhetyö ja perhekeskeinen työ sitten näiden nuorten kohdalta onnistuu. No eihän se onnistu mitenkään. Et siinä niin kuin, osin tämä järjestelmä tuottaa kyllä lisää kompleksisuutta kyllä sitten ja ainakin estää tehokkaan kuntoutuksen ja hoidon osittain sitten. Se on varmaan sellainen seuraava asia, minkä kimppuun täytyy hyökätä, kun saadaan nämä pois alta, nämä lapet ja akut ja 8 täyden. Niin, meillä on tämmöinen, niin mikä se onko tämä hengailijan jäsen, tämä moottoripyöräkäsen, jossa on tämä ehdokas jäsen tavallaan. Eli Etelä-Pohjanmaahan pääsi tämän 8 tähden sairaalan niin projektiin mukaan tämmöisen hengailijan jäseneksi tavallaan. Me saadaan osallistua niihin kokouksiin niin täysimääräisesti, mutta meidän ei tarvitse sitoutua tavallaan, tai itse asiassa me ei voida niin sitoutua vielä, kun meillä ei ole valtuusto päättänyt mitään, kun ei tiedä koko asiasta vielä mitään. Mutta että me ollaan tämmöisessä siinäkin ollaan mukana kyllä sitten. Mutta kun saadaan näitä pois, niin tämä on varmaan sellainen iso asia, minkä kimppuun sitten täytyy, onko minulla joku kalvotulos? No joo. Joo, näitäkin piti tehdä näitä dioja tänne sitten. En muista mitään mä oon kirjoittanut siinä. Kuitenkin lukekaa sitten. Niin
Meillä on tuota, niin sitten Etelä-Pohjanmaalla on koitettu nyt tehdä niin kuin käsketään. Ja tuota, niin me on nyt tällä hetkellä, jos ajattelee, niin kuin, tietenkin ajattelee vain nuorisopsykiatrian näkökulmasta sitten tällä erää ja myös vähän lastenpsykiatriastakin, niin meillähän nyt on maakunnassa meillä on 7 yhteistoiminta-aluetta. Paras-hankkeesta pitää sanoa sen verran, että Paras-hankkehan koski kaikkia muita paitsi Lapuaa. Lapuaahan ei ole kuin 6000 asukasta ja se on yksinänsä edelleen. Mutta että meillä on 7 yhteistoiminta-aluetta ja tota, niin meillä on niissä semmoiset niin sisote-työryhmät sitten, mikä nuorisopsykiatri ja erikoislääkäri jalkautuu. Meitä nyt on 2, voi ensi vuodesta 3 jaettu vähän niitä yhteistoiminta-alueita sitten, niin me jalkaudutaan sinne joka toinen viikko. Meillä on siellä semmoinen sisote-työryhmä, yhteinen monialainen ammatillinen työryhmä, missä on siis lastensuojelu ja terveydenhuolto ja perheneuvola, koulun edustaja, kuraattori ja näin poispäin mukana sitten. Ja sitten lisäksi tehdään semmoista konsultaatiotoimintaa sinä päivänä sitten, että on se päivä siellä aina sen yhteistoiminta-alueella sitten. Ja tota niin, se on ikään kuin, eikö tämmöinen pitänyt kehittää? Mä ymmärsin ne ainakin, että oli tässä APE-hankkeessa. Mutta. Niin se nyt on, se on sillä lailla lähtenyt nyt käyntiin, sitä on nyt, meillä on kyllä nyt 3. vuotta, kun me tehdään. Se pääsi alkamaan pikkasen ennen tätä APEa, mutta että eikä se haittaa. Niin lastenpsykiatrian puolelta, niin ollaan tietysti myös kehitellään eteenpäin. Pitää vähän rossata kuin Etelä-Pohjanmaalta. Niin tota, lastenpsykiatrian puolelta, niin tietysti katsotaan, että mikä on tilanne sitten, että kuinka pystytään tähän samaan mallia sitten vielä eteenpäin kanssa. Mutta se ajatus, että niin, musta nyt, eli miten me käytetään sitä tällä hetkellä tätä OT-juttua, niin on tässä. Eli käytännössä meillä on 1-2 hoitojaksoa evassa ja saattaa olla, että ne ei välttämättä ole eteläpohjalaisiakaan nuoria sitten, jotka siellä on, mutta niitäkin on siellä sitten. Seri-tutkimusten keskittäminen Tampereelle on hyvä juttu, ne oli aika kuormittavia pienelle yksikölle. Ja sitten tämä, että tämä erikoistumiskoulutukset ja muu koulutusyhteistyö, niin se on tietysti yliopistosairaalan kanssa on ollut tärkeää. Toki meillä on sitten näitä yleislääketieteen erikoistuvia etelä siellä Seinäjoella sitten lastenpsykiatrian puolella varsinkin ollut paljon, jotka tekee reunoja yleislääketieteen erikoislääketieteen koulutukseen ja niitä, mutta sitten nämä lastenpsykiatrian ja nuorisopsykiatrian erikoistuvat lääkärit, että ne pystyy olemaan meillä aika hyvin ehdoin sitten ja saan yliopistopalvelun sitten Tampereelta. Se on tärkeää. Harvinaisten sairauksien osalta, niin siitähän tuli nyt velvoite tavallaan, että maakuntiin pitää perustaa se oma työryhmä. Näiden on nyt sitä, ymmärsin näin, että panssia, pandasia ja pottia ja mitä näitä on. Tämä on niin mielenkiintoista tavallaan sitten, että mitä kehitetään missäkin sitten. Mutta että aika vähän on käytetty sitten, en tiedä mikä siinä on ongelmana sitten, mutta että niin itse on koettu tehdä tavallaan sitten, meillä on tietysti ollut kauan aikaa siellä psykoterapiapoliklinikat ja meillä on tuollainen ikärajaton syömishäiriöyksikkö ja muuta kaikkea kivaa sitten ollut itselläkin. Mutta se, että se ajatus ainakin mulla on se, että nyt meillä on nämä sisote-työryhmät ja jalkautuva työ ja sitten nämä lastensuojelun kanssa sitten yhteinen työnteko ja työryhmät, niin tota niin, se muodostaa sen ytimen ja kyllä mä lasken sen konsultaation varaan sitten, että niin mä en hirveästi palkkaistun OT-keskuksen työntekijöitä, että mä ajattelisin, että oltaisiin siellä lähellä sitä perhettä, niin silloin tota niin, se on ehkä tehokkainta se työ ja sitten se konsultaatio sille tiimille tulisi sieltä OT-keskuksesta sitten ja nimenomaan se heidän erikoistumisesta näihin harvinaisiin ja uusiin ilmiöihin sitten, mikä jättäisi meille sitten, niin se siinä olisi oleellista, mutta kyllä minä aika itseriittoisesti edelleen jatkaisin tuota Etelä-Pohjanmaalla sitä toimintaa laajentaa sinne niin kuin sosiaalipuolelle tavallaan sitten, että niin sillä me saadaan se lisäresurssi sitten, muutenhan me ei sitä saada sitten. Niin tässä oli tämä, että minkälainen organisaatio rakennetaan. Siinä on aina ne riskit tavallaan sitten, että niin tuleeko sitä parempi vai
vai byrokraattisempi, tuleeko lisää komplekseja tai komplikaatioita. Ja sitten tuo mun ajatus, että se palvelulupaus, mikä me annetaan, että jos minkälaisia palvelulupauksia OT-keskus antaa, niin siitä voi jäädä sitten alakkiin. Jos sen kirjoitetaan ylös, niin sitähän siitä voi valittaa, jos palvelua ei saa tavallaan. Ihmiset on tänä päivänä hirveän valveutuneita ja on tarkkana siitä, että mitä tuonne meidän yksikköjen sivulle pannaan, niin mitä palveluita me tarjotaan, niin kyllä ne osaa juristia käyttää kanssa sitten, että ja jos nämä kompleksiset keistit tavallaan, missä sitä konsultoivaa jalkautua juristia tarvittaisiin, niin kyllä mä oon ainakin törmännyt siihen, että jos on erehtynyt jonnekin jotakin sanomaan tai kirjoittamaan, niin siitä joutuu sitä vastaamaan jossakin vaiheessa. Joku kysyy, että kun tällaista luvataan, niin miksi sitä ei ole järjestetty tavallaan sitten. Tässä mä näen kanssa semmoisen, että jos teillä on oikein mahtava tämmöinen konsultoiva yksikkö, niin pystyykö se vastaamaan siihen huutoonsa. Että siinä pitää tarkkaan miettiä, että mitä luvataan. Toinen on tuo tarjonta- ja kysyntälaki sitten. Oliko täällä vielä joku? Joo. Tässä oli tästä. Joo. Niin, sellainen kunnianhimoinen tavoite on, että ne mahdollisimman vähän tarvittaisi tätä hienoa yksikköä sitten. Mutta se, että tämä on tietysti hyvin yksipuolinen näkemys, kun tämä on niin täältä lasten nuorisopiskelijan puolelta, että niin sitten kun me ajatellaan kaikkia, mitä tuossa oli niin kantaimen esityksessä, oli tavallaan sitten näitä sosiaalipuolia, näitä ja päihde- ja kehitysmaan puolen jutut tavallaan kaikki, niin totta kai sieltä tulee, mä ajattelin, että sieltä tulee paljon enempi tarvetta sitten, ja missä voidaan hyödyntää sitä OT-keskusta. Koska sinällään se on ihan niin kuin näissä sydänleikkauksissa muissakin tavallaan sitten, että niin mä ajattelin, että meillä se perus lastenpsykiatria, psykologipsykiatria, lastenpsykiatria ja nuorisopsykiatria, ne perus erikoissairaanhoito, niin meillä on aika pieni se populaatio, ikäluokat on vähän 2300, kun aina vuosiluokassa tai niin kuin kohortissa on tavallaan lapsia tai nuoria sitten, että me, niitä on aika, sinne ei satu niin kauheasti niitä hirveän vaikeita tavallaan sitten, ja kun verrataan tasaisia Pohjola-asia, niin ne on helppo hoitoisia pääosin, ne menee siellä niin kuin tässä perussysteemissä tavallaan sitten. Sen takia me niin kuin pärjätään niiden kanssa. Ei meillä ole sen varmaan sen parempia olla hoitamaan kuin muutkaan, mutta että niin. Että sinällään tältä sektorilta tavallaan sitten, se on sitä peruskauraa, töitä teettää kovasti, resursseja on vähän ja lääkäristä aina pulaa, mutta että sen, niiden kanssa niin kuin pärjätään tavallaan sitten. Mutta tähän meidän pitää käyttämään näiden lastensuojeluyksikköjen, siltä me saadaan kyllä haasteita ihan riittävästi sitten, että niin, ja siihen täytyy käydä, niin kun mä saan siellä kuntoon, niin sitten käydä sen kimppuun. Seuraavaksi siinä mä ajattelen, että siinä pitäisi sitten, koska se on jo sitten, siinä tulee lainsäädäntö ja nämä kysymykset, kaikki nämä kommervingit sitten mukaan, että sitä pitäisi varmaan miettiä ihan valtakunnallistikin tavalla, mitenkä. Mä uskon, että se on sama ongelma myös muissa maakunnissakin, vähän se, että kun puhutaan siitä, että pitäisi saada ne palvelut kuitenkin, mutta saako ne niitä palveluita ja minkälaisia ne saa sitten tavallaan. Se on valtava volyymi, mikä siellä on. Ja sille pitää tehdä jotakin, koska sieltä tulee ne ongelmat sitten. On ne monella tapaa. Kun ne täyttää 18, niin sitten ne ei enää ole siellä laitoksessa. Eikä ne ei sitoudu kaikki läheskään jälkihuoltoon sitten. Ainoa, jos haluaa niin itsekkäistä tässä meidän näkökulmasta, niin ajatellaan taas sitten, niin nehän palaa kyllä sinne kotiseudulle, sitten, kun ne täyttää 18. Että niin sinällään niin kuin, ei ole sitten, onko sitten enää meidän ongelma, mutta että niin. Mutta että se on jonkun muun ongelma sitten, että kun ne on muutaman vuoden tuolla Etelä-Pohjanmaalla ja sitten ne palaa 18 vuoden, se on käynyt just irrottautumaan niin kuin verkostustaan siellä omalla syntymäseudulla ja sitten ne palaa sinne takaisin sitten, niin on aika irrallaan nämä kaverit sitten. Niillä on ne tietyt kaverit, joista heidät on ikään kuin vierotettu, niin ne on ainoat, jotka heidät muistaa tavallaan sitten. Että kyllä siinä, niin kuin, tämä on sellainen, niin kuin, en ole sanonut tikittävä aikapommi, mutta että niin, tätä räjähdellä koko ajan, että enää. Siihen pitää niin kuin puuttua. Onko se sitten OT-keskuksen kanssa yksi asia? Näin. Menikö multa aika kaikkiaan? Kiitos.